tuonne ja 80 Suomeen. En mä tajunnut, että tämä on jäänyt monella tapaa kiinni. Mä vielä luulin, että H6, että mä sinnittelin. Joo, mutta sitten tulee G3 ratsu F2. Sen tässä näin kerran pitää taaksepäin menee ratsu siihen. Mä suunnittelin semmoistakin, että varmaan jos mä olisin nähnyt, että torni HE8. Todetaan vielä sitä. Sitä enemmän on mitenkään hirveästi varmaan voinut poiketa se daami H4 jälkeen enää. Se on mietin semmoistakin, että mä ehkä sun pitäisi tulla heti sieltä olla pois. Antaa tuossa tilaa takaisin, että saa vähän vain omaa peliä. Joo, no entäs nyt sitten tää taas? Taas kerran. Siis uhkaa ottaa se daami taas kerran kiinni. Okei, no ei tää niin selvä. Siis sulla on daami E7 tai H6. Jos pelaa H6, niin sitten F6 ja nyt se on taas jäädä se. Ehkä daami E7. Topone. Nyt mä voitan. Mitä? Topone. Joo. Viljo. Olisiko sulla ollut savuketta tarjota? Joo. Lähti G5. Siinä naulakossa on semmonen farkkutakki tässä ensimmäisessä liivissä. Semmonen vaalea ruske. Ja sen jommassa kummassa tekutaskussa on. Saattaa olla, että voi ehkä löytää. Tämä on vielä kuitenkin Siis mulla on tietysti F6, mutta se ei ole ihan selvä. Mutta se esimerkiksi tämmöiset asiat ei ole selvä, vaikka mä voitan valin. Joo. Ei näin, mutta se on aika suoraan tämmöinen. Tässä valkoisella on todennäköisesti etukyrä, mutta miten? Lyön daami. On aina mahdollista pelata näinkin. Valtava ratsu ja tämän, mutta mieluummin tästä pitäisi linjoja avaisi linjoja. Onko tässä joku jippo tässä? Tämä voi olla joku. Tämä nyt ei toimi. Hyvin nämä koneistot. Joku daamin siirto F3 ehkä tai tuommoista. En tiedä. Tuo on purkaa jännittää. Semmosta mietin kanssa, oliko se tää? Niin. Semmosta siihen tuolla. Voiko sulla suitkereä siihen? Veli, voiko sulla suitkereä siihen? Joo. Kiitos, laitan kohta. Tässä mietin tässä vielä. Ei se tarvitse tässä asemassa olla, mutta semmoinen mun, sanotaan näin, että ehkä tässä asemassa kunteerasit. Mä mietin semmoista. Hei, nyt on mun siirto. Siis mä pelasin, sä pelasit E6, mennätkö tässä? Jossain näissä asemissa, niin se mun suunnitelma oli sitten H5. Tää oli G5. Oli semmosiakin muunemmin, jos sä saas lähetti G5 kuoliin. Et sä tässä ehdi pelaa? En ehdi tässä F5 jälkeen. Tässä. Niin. Mutta tässä oli se vika, että... Joo, niin tässä H5. Just tässä mä mietin H5. Okay. F5 mä huomasin, että lyöt sen. Ja sit mä ajattelin, että suoraan D5, niin sit sä pääset jyreän täällä. Joo. Niin, tää H5 on, mutta sit mä huomasin tämmösen. F5. Nyt se uhkaa torni F4 ja ei välttämättä sitä. Ehkä en kuitenkin. En mä torni F4. Daami G4 ja daami E1. Niin nyt, jos mä pelaan H4, niin tulee tässä olisi mun mielestä huono. Mitä mä näin tässä? Torni F4, daami G1.
Sitä on. Joo, tämä on. No, ratso ei. Tämä on ainoa siitä. Ratso on neljä. Mä oon antanut vähän liikaa eteen. Mutta vaikka mä oon tavallaan vapauttanut daamiin, mutta Valkka on sanonut niin helvetin monta. Se on mutta. Joo. Mä ensimmäisenä sen pelataan, sitten huomasin, että sama näin. Mitä mikä pakottaa mulle, että ihan näyttää hyvältä. Ja sitten D5, niin D5 on näköjään niin hyvä asia siirtoa, tai ehkä D6 sittenkin on viisi. No, mä voin myöskin lyödä. Ei. Ihan sama kuin peli. Niin joo, jos sä haluat. Jos mä haluan, että sä taas lisää mahdollista. No ehkä suoraan pois, koska se koko ajan se ongelma on ihan... Suoraan pois, sit tulee... Viisi voi tulla jo. Semmoisen voi tulla. Ei sitten pääse mihinkään, että paljonko sulla on aina kompensaatio. Nämä on niin jumissa, naimisissa. No joo, se niinku D6-siirron yksi perusteella oli se, että mun pitää saada jotain tapahtumaan. Eli että tämä sun jarru tässä, että sitä jotenkin hellittää, että mä jossain saisin jonkun välin. Se on sitä linja tornille niin. Tai jotain vastaavaa. Tässä jos ei löydy musta, niin mitä täytyy koneella katsoa. Mikäs tuo tornilla sitä täytyisi vielä vilkaista? Siis no, varmaan me hylättiin tämän takia. Joo. Että se tulee nyt tänne. Joo. Ja sitten se on taas kyllä. Taas vekeä. Ja jos se menee tänne, niin tässä oli joku hirveä vika kanssa. No varmaan joku ihan vaan F5. Uhkaa taas lähti kiertoon. Mä lopetin laskemisen tähän asemaan. Se näytti vaan niin hyvältä. En mä tiedä. Mä katsoin nopeasti ratsuja edelleen ja mitä mä sitten teen. Siihen voi olla ihan tyytyväinen tällä kertaa. Mua harmita, koska mä en tehnyt mitään semmoista kysymystä, mitä mä en tehnyt omassa tahdossa. Mä voin syyttää vaan itse. Kallen pelissä mä taas mä väsähdin. Joo. Tiukka peli, pitkä peli. Oliko sulla tasapeli sitten Kalevasta? Ei, mä hävisin sen. Niin, en tiedä, mutta oliko sulla tasapeli mahdollisuus siitä? Varmasti oli. Joo, no kietokoneen mielestä sitä toinen loppupeli ei pitäisi hävitä. Siinä mulla oli liskonaivot jo käynnissä. Mun omat aivot oli mennyt lepäämään. Liskonaivot. Ymmärrän. Toinen peli. Mutta sitä ennen oli mä tein semmoisen siirtovaihtovirheen, että vähän pelasin voittua siinä 40 minuutin. Ihan minimaalinen etu, mutta ei siinä ole mahdollisuutta muuta, mutta joko se tekee pikkustasi tai minä tekee. Mä ajattelin, että mä en lähde siihen, missä se pystyy tekemään. Että mä pelaan semmoisen jatkoon, jos mä voin vielä miettiä. Ja mä voin antaa sille yhden mahdollisuuden tehdä virheen. Se oli väärä siirtojärjestys. Daamit vaihtui ja mä joudut kitumaan vähän mun sotilasta vähemmällä. Se on piinoilla. En mä sano yhtään pelata sitä. Se paljon sinne, että nyt olisi. Okei, thank you.